Kehysriihessä päälinja oli, että yhteisövero lasketaan 24,5% 20%. Tämän rinnalla osinkoveroa kiristetään. Piensijoittajan kannalta tämä olisi tarkoittanut osinkojen verotuksen kiristymistä 22% vähintään 30%. Eniten erimielisyyksiä aiheuttivat kuitenkin kaavailut listaamattomien yhtiöiden osinkoverotukseen. Tällä hetkellä listaamattomista yhtiöistä voi nostaa osinkotuottoja verottomasti 9% yhtiön nettopääomasta. Suurille yrityksille raja tulee kuitenkin vastaan aikaisemmin, sillä euromääräinen yläraja verottomille osingoille on 60 000. Kehysriihen kaavailu olisi poistanut verottomat osingot, mutta tilalle olisi tullut huojennettuja veroja. Näin ollen alhaisella 8% verolla saisi nostaa osinkoja, kunhan osinkoja ei makseta yli 8% yhtiön nettopääomasta. Kehysriihen mallissa huojennetuille osingoille ei asetettu euromääräistä ylärajaa. Tämä olisi tarkoittanut sitä, että ison yrityksen suuromistaja olisi voinut saada valtavat osingot alle 10% verolla. Toteutuessaan tämä olisi voinut johtaa malliin, jossa pörssiyhtiön osakkeisiin rahansa laittanut piensijoittaja maksaisi 1 000 euron osingoista noin 30% veron, kun samaan aikaan vauraan listaamattoman yrityksen suuromistaja voisi nostaa 1 000 000 tulot noin 8% verolla. Nyt tämä epäkohta on kuitenkin korjattu. Hallitus piti tänään tiedotustilaisuuden, jossa kerrottiin täysin uusi malli. Tänään tilanne näyttää tältä. Piensijoittaja tulee jatkossa maksamaan pääomatuloveroa 25,5% 27,2%. Tämä on enemmän kuin nyt, mutta vähemmän kuin tänään mitä tehdyssä kehysriihipäätöksessä. Listaamattomien yhtiöiden suuromistajien mahdollisuus nostaa 1 000 000 osinkoja 8% verolla katoaa myös. Hallitus rajaa huojennetulla veroprosentilla nostettavat osingot 150 000 euroon. Niin, Matti Vanhanen.